Numa on meidän Facebook-kilpailun, maskottikilpailun voittaja. Numa äsken kävi tuossa esimiehen paikalla katsoa, että millaista esimiehen hommiin kuuluu tai hommia on tehdä. Ja Numa on meillä maskottina ja Facebookissa voi seurata Numan edesottamuksia täällä meidän kanssa. Ja Numa harrastaa nyt tätä palokuntatoimintaa ja Numa harrastaa agilityä ja Numa käy pari kertaa viikossa lukukoirana, auttaa lapsia lukemaan ja on mukana siinä lukemisessa. Ja me varmaan tuossa jossain vaiheessa mennään, mä ja Numa, niin mennään yhteen päiväkotiin tai kirjastoon, niin käydään vähän lukemassa. Numa on tämmönen reipas ja vikkelä fiksu koira. Ja Facebookista sitten voi seurata Numan edesottamuksia.